kuin 14 sekuntia hyökkäysaikaa. Vehmanen hakee pallon Okuniemeltä. Vehmanen Okuniemen rullauksen ja Okuniemi nostaa. Patrik Tapen estelystä huolimatta 2 pistettä. Ero pysyy 2 pisteessä. Vehmanen Aallolle. Aalto vastaa Murphy. Aalto pyörähtelee ja laittaa rautojen kautta pallon kumpiin Murphyä vastaan. Vajaksi Sarsevic toisessa päässä. Sarsevic upeasti flippaa siinä. Mika Aalto tuo skriinitilanteen Sarsevic tarjoilee. Vehmanen Okuniemelle ja nyt Suomi toimii. Nyt tuo tandem. Skriini on menettää sinne pallon, saa se pidettyä kuitenkin itsellään. Vehmanen upea syöttö Okuniemelle ja Okuniemi. 6 pinnaa putkeen. Erokasta pelaa sen Vehmaselle. Vehmanen käyttämään Okuniemen skriiniä. Vehmaselta erinomainen syöttö ja Okuniemi rullaa 2 pinnaa. Mattila siinä vielä heito aikaiseksi ei saa. Menettää pallon Vehmanen. Joslinille, Joslin kakkoseen ja se menee sisään summerin soidessa. Tärkeä onnistuminen siinä Travis Salt Joslinille. Vehmanen jälleen hakee sieltä Okuniemen ja siitä 8 syöttö Thomas Vehmaselle. Vehmanen takaa ovien Joslinille, Joslin Herralalle. Herralla kääntää vielä Sarsevicille. Onnistuuko Sarsevic jälleen? Onnistuu! Pojaa Sarsevic! Puolen kentän yli. Okuniemen skriiniä käyttämään tuttuun tapaan. Ja löytää Okuniemen ja Okuniemi aina palloa alaspäin. Saman tien näyttää tuo tilanteen jälkeen Greg Gibson.